tervetuloa uuden tutoriaalin pariin. Tällä kertaa mä näytän teille, että miten tehdään meksikolaiset suitset. Tää on varmaankin varustettu tutoriaalista se, mitä te eniten aina kysytte, että voisinko tehdä. Niin nyt mä vihdoinkin teen teille tutoriaalin meksikolaisista. Ja mallina tänään toimii Jupi. Otetaan sieltä nyt alkuun tää riimi pois päästä. Ja ei muuta kuin hypätään sitten vaan suoraan tutoriaalin pariin. Ja ensimmäisenä mä näytän teille, että mitä meksikolaisten suitsien tekemiseen tarvitsee. Elikkä, no tietysti tarvitaan se hevonen, kenen päällä ne suitset tehdään, että saadaan niistä oikein kokoiset. Sitten, mitä metalliosia tarvii, niin tarvitaan kuolaimet. Mä oon nämä kuolaimet tehnyt itse ja multa löytyy kuolainten tekemisestä tutoriaali, niin voitte käydä sen katsomassa, jos ette osaa kuolaimia tehdä. Ja sitten muita metalliosia, niin turpahihnaa varten tarvitaan 2 tällaista pientä rinkulaa. Nämä on muistaakseni 15 milliä halkaisijaltaan, eli ne ei ole niitä normikokoisia avainrinkulaita, vaan siitä koko pienempiä. Sitten tarvitaan 3 solkea. Mulla on tällä kertaa tällaisia hopeisia solkia tässä. Eli 1 tulee leukahihnaan ja sitten 2 tulee turpahihnaan. Ja mä aion tehdä irrotettavat ohjeet näihin suitsiin, jotka tulee tästä nailonista. Niin mulla on sen takia 2 klipsua tässä. Ja sitten tietysti tarvitaan se materiaali, mistä ne suitset tehdään. Eli mä käytän näihin suitsiin nyt tällaista ruskeata tekonahkaa. Ja mä oon leikannut tästä jo valmiiksi nämä suikaleet, mitä suitsiin tarvii. Eli leikataan tällaista about sentin paksusta niin suikaletta tosta tekonahasta. Ja mulla on tässä nyt 2 kappaletta niitä. Näistä mä saan kaikki noin suitsejon osat. Ja sitten tietysti tarvitaan sakset. Ja sitten ihan riippuen siitä, että miten te kasaatte nuo suitset. Mä kasaan ne kuumaliimalla, joten mulla on tässä kuumaliimapistooli ja sitten kuumaliimaa. Mutta ihan esimerkiksi neula ja lanka tai sitten ompelukone, riippuen siitä, että mitä tykkäätte käyttää. Ja mä aion laittaa noihin meksikolaisiin ainakin turpahihnaan pehmusteen, eli mulla on nyt vielä tässä valkoista teddykangasta. Ja sitten mä todennäköisesti laitan otsapantaan vielä jotain koristeita. Niin mulla on tässä tällaista timanttiketjua. Tai sitten ihan tällaista hopeista ketjua. Mä en ole vielä päättänyt, kumpaan mä tulen laittaa niihin. Mutta nekin on tosiaan nyt tässä valmiina odottamassa jo. Ja lähdetään sitten kasaamaan näitä suitsia. Mä kokoan nämä suitset tosiaan suoraan hevosen päälle, että tulee varmasti oikean kokoiset. Ja aloitetaan sillä, että laitetaan kuolaimet hevosen suuhun. Kuten huomaatte, mä oon vähän leikannut tästä niin kuin 2 eri paksuista. Eli pääasiassa se on noin tätä niin kuin sentin paksusta, mutta sitten mä teen tällaisen pätkän niin kuin vähän paksumpaa, josta sitten tulee otsapanta. Mutta muuten on tosiaan tätä ihan sentin paksusta tossa. Tehdään ensin tää niin kuin kuolaimesta pään ympäri menevä hihna. Ja aloitetaan tekemällä se niin, että kiinnitetään ensin tähän kuolaimeen 1 tekonahkahihna. Nyt se lähtee niin tänne päin. Näin, sitten laitetaan täältä niin kuin korvien takaa. Elikkä täältä näin. Toiselle puolelle. Ja kiinnitetään se sitten tänne toisen puolen kuolainrinkulaan. Ja tästä ei kannata tehdä silleen niin kuin liian tiukkaa. Mutta semmonen niin kuin sopivan napakkaa, ettei se kuitenkaan jää löysäksi. Sitten kiinnitetään se tuohon. Näin. Nyt meillä on ensimmäinen osa valmiina. Eli tämä kuolaimista lähtevät poskihihnat ja niskahihna. Seuraavaksi tehdään sitten toi turpahihna. Eli otetaan 1 tällainen pieni rinkula. Ja laitetaan siihen kiinni tekonahkasuikalle. Ja sitten vähän hahmotellaan. Eli turpahihna tulisi suunnilleen näin tähän. Eli nämä hihnat menee tuosta turvan ympäri tolleen ristiin. Niin mä katson tästä nyt sopivan etäisyyden, että mistä mä aloitan tämän turpahihnan. Eli se olisi suunnilleen tosta kohtaa. Eli mä pidän nyt tätä rinkulaa tässä. Ja laitan tän taas täältä korvien takaa toiselle puolelle. Ja sit pujotetaan tähän toiseen päähän rinkula. Ja mitataan tää tosiaan vastakkaiselle puolelle tätä toista rinkulaa. Eli täällä on nyt suunnilleen tässä kohtaa. Ja mennään turvan yli, niin tää on sitten vastakkaisella puolella. Ja kiinnitetään se tosiaan tähän hihnan päähän. Ja tässä on nyt siis ensimmäinen osa turpahihnaan. Sitten tehdään se turvan yli menevä osa tästä.
kiinnitetään tähän rinkulaan niin kuin tästä ylöspäin lähtevä hihna. Eli se tulee tästä näin. Eli tää olisi nyt toisen puolen. Se menisi tästä turvan yli vähän tälleen viistosti tänne leuan alapuolelle kuolaimen edestä. Ja sitten tosiaan tästä toisesta rinkulasta lähtee samanlainen hihna tonne toiselle puolelle. Eli kiinnitetään taas tähän pikkurinkulaan lähteväksi tonne ylöspäin. Eli näin. Nyt meillä on näistä molemman puolen rinkuloista lähtee toi hihna ylöspäin. Ja sitten tää hihna, mikä lähtee niin kuin tämän puolen rinkulasta, niin tänne toiseen päähän tulee solki. Niin katsotaan, että tää on nyt tässä oikealla kohdalla. Mitataan se tästä viistosti turvan yli, niin että se tulee tästä tosiaan yli. Ja sitten tästä kuolaimen edestä turvan alle. Ja suunnilleen tähän turvan alle keskelle tulee solki. Niin mä leikkaan tonne tosta nyt katki. Ja sitten kiinnitetään tosiaan solki tähän hihnaan. Mä teen nyt nää solkien kiinnityskohdatkin ihan näillä mun reititysvihdeillä, mutta sen pystyy ihan siis saksilla leikkaamaan. Eli hihnan päähän tuollainen reikä, jotta saadaan tää solki pujutettua tähän. Ja niin, että tää neulo tulee sit reiästä niin kuin läpi. Eli tälleen. Toi neulo tulee reiästä läpi ja tää liikkuu tässä näin. Kiinnitetään se siihen. Ja nyt mä näytän, missä vaiheessa tää turpahihna on. Eli meillä on nyt tosiaan tässä tää hihna, jossa toisessa päässä on rinkula. Ja tää menee niin kuin tuolta niskan takaa tai niin kuin korvien takaa. Toiselta puolelta turvan yli lähtee tää hihna, jossa on solki toisessa päässä. Ja sitten tästä toista rinkulasta lähtee toinen hihna, joka menee sitten tän soljen läpi. Eli sen pitäisi nyt tässä vaiheessa näyttää tältä. Laitetaan se takaisin jupin päähän. Tää pää, missä on tää solki, niin se menee tosiaan tästä turvan yli. Ja solki tulee tänne niin kuin leuan alapuolelle. Sitten tää toisen puolen hihna, joka tulee turvan yli. Eli tästä toisen puolen rinkulasta tämä laitetaan täältä turvan yli myös. Ja sitten se menee kuolaimen edestä. Ja pujotetaan se tästä soljesta läpi. Näin. Mitataan vähän nyt oikeata pituutta siihen, että mä saan leikattua ton ylimääräisen pään tuolta pois. Mä teen tuohon jo yhden reijän, että mä saan ton soljen kiinni. Noin. Pujotetaan loppuhäntäkin täältä soljesta. Eli nyt meillä tulee tää turvan yli menevä hihna. Niin se menee tästä soljesta tosiaan läpi. Ja mä nyt leikkaan tän pitkän pään tästä pois. Mitataan suunnilleen vaikka tämän pituinen pää tähän. Ja jätetään tosiaan vielä tässä vaiheessa vähän varaa, ettei leikata heti liian lyhyeksi. Ja tosiaan turvan päällä nämä hihnat menee tälleen ristiin. Sitten tehdään tälle toiselle puolelle tästä turvahihnasta alaspäin lähtevä hihna, jonka toiseen päähän tulee solki. Mä kiinnitän ensin tän soljen nyt tähän toiseen päähän. Eli nyt meillä on solki tässä hihnan päässä. Ja pujotetaan se tästä rinkulasta. Ja se tosiaan lähtee tonne alaspäin. Ja voitaisiin ottaa tässä vaiheessa täällä kuolainremmi vaikka täältä nyt pois, että se ei teitä häiritse. Eli noin, nyt se on pois sieltä välistä. Eli tästä lähtee tänne niin kuin turvan alle tällainen remmi. Ja se tulee kans suunnilleen tänne keskelle pään alle. Elikkä tällainen lyhyehkö. Lähtee tosiaan tuosta rinkulasta. Kiinnitetään se siihen. Eli nyt meillä on tästä rinkulasta lähtee alaspäin tällainen lyhyt remmi, jossa on solki. Sitten käännetään toisinpäin. Ja myös tältä puolelta pitää lähteä alaspäin tästä rinkulasta remmi. Eli laitetaan tähänkin nyt tekonahkasuikalle. Näin. Ja se tosiaan menee läpi tästä soljesta, joka on täällä toisella puolella. Pujotetaan se siitä. Teen siihenkin reijän ja pujotan ihan kokonaan kunnolla tuosta soljesta läpi. Näin. Ja siinä olisi niin kuin turpahihnan niin sanotusti pohja valmiina. Vielä puuttuu tästä päältä se pyöreä osa. Mutta tehdään tää suitsien pohja nyt ensin valmiiksi.
tehdään vielä tohon toi leukahihna. Eli taas laitetaan solki tähän hihnan päähän. Ja siinä meillä on tosiaan solki hihnan päässä. Laitetaan se täältä korvien takaa. Ja tästä niin kuin leuan alta. Ja pujotetaan tää toinen pää nyt vähän tästä läpi. Ja mä teen taas reijän tohon. Mittaan vähän, että mihin tulee otsapanta. Eli tohon. Ja tehdään reikä. Näin, niin on vähän helpompi kasailla. Ja sitten tosiaan kasataan nämä suitset loppuun. Elikkä mä laitan alimmaiseksi tän leukahihnan. Elikkä se on nyt täällä niinku tän turpahihnan alla. Ja sitten tulee tosiaan turpahihna. Ja sitten laitetaan päällimmäiseksi nämä kuolaimet. Tai tää hihna, joka tulee kuolaimista. Eli leukahihna, turpahihna ja päällimmäisenä tää kuolaimista tuleva hihna. Ja laitetaan otsapanta siihen. Eli tästä korvan edestä näiden kaikkien niin kuin hihnojen ympärille kiinnitetään siihen. Eli se menee tästä korvien edestä otsan yli. Ja toiselta puolelta katsotaan myös, että tää leukahihna on alin, sitten tulee turpahihna ja tää kuolainremmi tohon. Ja kiinnitetään otsahihna tältäkin puolelta. Katsotaan, että tästä ei tule niin kuin liian tiukka. Ja että se kiinnittyy niin kuin tänne korvan alapuolelle, ettei se tule tähän niin kuin korvan päälle, vaan täältä alhaalta lähtee. Ja mahtuu hyvin menemään niin kuin tuosta otsan yli. Nyt meillä on niin kuin suitsien pohja tässä. Sitten tehdään vielä tähän turvalle niin kuin se pyöreä osa. Eli tässä kohtaa meillä on tää leukahihna täällä. Sitten meillä on tää niin kuin kuolaimista lähtevä hihna ja tää turpahihna. Menee myös täältä korvien takaa. Eli tää missä on nämä rinkulat. Ja sitten lähtee taas turvan yli nämä remmit. Ja seuraavaksi leikataan sellainen pyöreä osa tuosta tekonahasta. Ja koska mä tulen laittamaan siihen pehmusteen, niin mä leikkaan myös tuosta tettystä. Eli ihan tällainen pyöreä tulee tähän hevosen turvalle. No niin, nyt meillä on pyöreät osat tähän turvalle. Eli mä laitan alle tällaisen lampankarmapehmusteen. Ja päälle tulee ihan tästä tekonahasta. Mutta tämän pystyy tehdä myös ilman pehmustetta. Eli leikataan vaan tekonahasta tällainen pyöreä osa. Ja sit leikattaisiin niin kuin viilot tähän niin kuin neliönmallisesti. Ja pujotettaisiin noin hihnat läpitte. Mutta mä laitan tosiaan tämän pehmusteen tonne alle. Ja mä tykkään tämän myös kiinnittää tässä niin kuin hevosen päällä. Että saadaan nämä hihnat varmasti menemään niin kuin oikeisiin suuntiin. Eli alle tulee toi pehmuste ja päälle tää tekonahkaosa. Ja mä kiinnittelen tän tähän nyt. Mä viimeistelen nämä suitset vielä silleen, että mä teen näihin niin kuin hihnoihin vähän lisäreikiä. Ja sit mä leikkaan näistä päistä sellaiset kolmiot. Eli mä lyhentelin näitä hihnoja ja tein tänne päähän tällaiset kolmiot. Näin, niin on vähän nätimmän näköiset. Ja sit vaan tehtäis ohjat. Eli kuolainrinkulasta lähtisi tänne toiseen kuolainrinkulaan ohjat. Ja mä tein nämä irrotettavat ohjat, jotka on niin kuin nailonia. Ja päissä on tosiaan tällaiset tekonahkasuikaleet. Ja sitten on klipsut. Niin kiinnitän ne nyt näihin kuolaimiin. Eli näin. Siinä meillä olisi oikeastaan suitset sitten valmiina, jos niitä ei halua koristella mitenkään. Mä tuun laittaa nyt ainakin tohon otsahihnaan vielä jotain. Mä en tiedä laitaanko mä siihen pehmusteen vai koristeita vai sitten molempia. Mutta mä nyt tosiaan alan miettiä, että miten mä koristelen ton otsapannan ja näytän sitten lopputuloksen teille. No niin, nyt on nämä suitsetkin viimeisteltynä. Elikkä mä lisäsin myös tuohon otsapantaan tuollaisen lampaankarvapehmusteen. Ja sit mä laitoin siihen 3 riviä tuollaista timanttiketjua. Eli se on tuollaista niinku kultapohjaista. Ja laitoin sitten myös turvalle 3 riviä tuota samaa timanttiketjua. Ja ne suitset onkin nyt sitten valmiit. Ja näytän näitä ohia vielä vähän tarkemmin. Eli nämä on tosiaan klipsulliset. Tää alkupätkä on niinku tekonahkaa ja muuten nämä on sitten ruskeata nailonia. Ja siinä olikin nyt sitten ohje meksikolaisten tekemiseen.
Nyt voittekin sitten ehdotella tonne videon kommentteihin, että minkä varustetutoriaalin mä tekisin seuraavaksi. Ja pidemmittä puheitta lopetellaan tää tutoriaali nyt tähän. Muista jättää kommenttia, että mitä tutoriaaleja haluaisit seuraavaksi. Ja sitten toivottelen hyvät päivänjatkot. Hei hei!